Ai toi on menossa videolle, oho. Oho. Se suopäin. Oikeesti tää ihan tämmönen suopäin, kato. Mä niinku valuun sinne. Moikka! Tänään me ajateltiin kuvata taas kerran Sohvin kanssa tämmöstä meikkihaastetta. Ja pahoittelen tosiaan tätä laatua ja mahdollisia outoja valoja ja kaikkea tämmöisiä, koska kuvaan tällä minun hyvin vanhalla kameralla, niin tää ei edes ole kovin vanha, mutta nyt kun mä oon kuvannut sillä mun G7 XL, niin tää on aika ei niin kovin hieno, koska rikoin sen, mutta koittakaa kestää. Aloitetaan. Ja me tosiaan päätettiin aloittaa Sohvin meikkauksella ja mä nyt teen tälleen, mä en ite kesällä käytä tai tälleen mitään meikkivaatetta tai tälleen, niin mennään nyt pitkän kaavan mukaan. Ja tää sen verran kyllä aika kovalle Sohville. Joo. Okei, en mä tee kauhean paksua tai mitään kerrosta. Joo. Mä voin tehdä semmosen tällaisen. Joo. Sellaisen suunnaan. Kun on pakkelikasa. Mä oon tässä noin, mä vaan laitan sen suoraan kasvoille. Tällaiset tiikerin viiksit ja sitten laitan. Oikea tapa aloittaa huulten yli niin, että niistä tulee tämmöset kuin ne nudet. Niin näitä puteleita, joita sä annat mulle varmaan 1000, ei kun mä sain tuon. Peitä meikki voi täysin jalkaan. Sulla on vihreät Huulet. Sulla on vihreitä hampaassa. Niin kuin vois kokeilla oviksi ja laittaa sulle jotain hienoa highlightia. Highlightia. No nyt lähtee! Nyt lähti. Nyt sitä tuli. Niinku koko sivellin täynnä. No niin, nyt sen pitäisi ehkä jossain vaiheessa näkyä. Mikä on contoure? Contour. Eli? Varjostus. Mä en vaikka laihentaa enää. Niinku... Okei, ei tarvitse. Mä en edes näe siinä mitään niinku... Se saattoi levähtää vähän alas. No, ei sillä väliä. Ja näyttää mun kauniin takatukan. Taka jää. Jei, mitäs seuraavaksi? Sitten on se silmämeikin aika. Okei. Kulmat. Sais mä nyppiä? Mä en ole ikinä nyppinyt niitä. Tai se isompi, mutta en vielä. Eyelineri. Nyt sun pitää oikein pysyä paikallas. No, tehdään siihen vielä myöhemmin parannuksia. Nyt sun pitää muuten oikeesti kääntyä jotenkin ihan ihmeellisesti. Me käännetään. Niin, mutta rätsähtää oikein.
Se on. Taivutin. Ai vipsi taivutin. Kulmakarvoille. Taivutaan sun kulmakarvat. Se on Tää on pelottavaa. Pidä silmät Tää on pelottavaa. Sillä... Älä revi kun kulmakarvoista. En. Mä taivutan joka päivä mun ryksit tyyli, vaikka mä oon kotona. Mä en tiedä, miten mä pystyn elämään ennen ilman taivuttimia. Mitä tein? Niin noin ei kannata tehdä. Tuolla jää tonne ylös semmoset tämmöset viivat tosta. Kiva. Tää on paljon paremmin näköinen. Oikeesti mikä hemmetti on hauskaa. Joo, ehkä nää paranee tästä, kun mä otan noin vähän ylimääräiset ripsivärit sieltä pois. Päällä. Tää on ihan hyvä. Ihan Hyvä hyvä. kun on karvat. Ei oo mun hiuksia, koska mun on... No vieläkin istu kädessä täällä. No ota pois. Eikö musta tuu ihan selvästi? No. Tältä näyttää tämä Sohvin kaunis look ja mä en ole tosiaan mikään pro make toisille ja ota. Ja nyt minä näytän oikein hänelle, että miltä hän oikein näyttää. Oh. Mä oon ikinä käyttänyt meikkiä, tää näyttää oudolta. Niinpä. Ja siis, kun minä Kun mäkin on tuntenut niin pitkään, niin en mä oon nähnyt sitä koskaan kunnolla meikillä. Niin, ja sitten, siis menkää katsomaan Tuulin kanavalla on video, missä minä meikkaan Tuuliin, ja se kannattaa katsoa, koska en itse ole meikkaa. Joten se voi olla aika pro. Joten menkää katsomaan sinne ja heippa ja seuraava videoon. Moi